Moro ja tervetuloa seuraamaan ensimmäistä jaksoa tänä vuonna 2024, eli tästä startaa niin sanotusti kausi kakkonen. Ihan sika huikea, tässä ekas jaksossa meillä on oikeastaan Formula 1-historian, jos ei kaikki aikojen, ainakin heittämällä viimeisen kymmenen vuoden, niin isoimmat uutiset ollut tässä tällä viikolla. Lähdetään perkaan niitä tässä jaksossa, ja sitten aletaan katsoa tota, tulevaa kautta, siitä vähän lähempänä vielä noita talvitestejä, mitkä alkaa nauhoitushetkellä niin kahden viikon päästä. Mut Krisu, isoimmat uutiset, mitäs ne on ollut tässä näin ja mitkä on ensi niistä? No jos nyt lähdetään ensin tästä liikkeelle tästä Lewis Hamiltonin pommista. Hän tosiaan siis siirtyy Ferranille vuonna 2025, multi-year contract. Oli niinku että 1 plus 1 oli niin kuin siitä spekuloitiin, mutta mä en tiedä, että öö, varmaan oliko se 2 plus 1 lopullinen. oli mun mielestä. 2 plus 1, no niin. 2 plus 1 ja Ferrarille tosiaan. Ää, tässä joutuu nyt vähän ehkä itteen nostettaa vähän Framille, nimittäin Carlos Sainz nyt sitten tietysti lähtee tästä tallista, koska myös Leclerc teki jatkosopimuksen, ja mähän tuossa niin viime vuonna sanoin, että Carlos on vähän semmoinen ehkä vaan siellä tämmöinen väliaikaisen ratkaisu, ja niin hän sitten kävi. No, sitten tietysti, jos me lähdetään tähän, että et Hamilton on tullut, lähtenyt tämmöiseen siirtoon, niin ihan se niinku toki yllätys, ja eihän kukaan tätä odottanut. Mutta sitten mä oon merkinnyt tänne, mulla on tämmöistä ovat tukki, muistiin parantaa, että, että olisiko me pitänyt enemmän, niin, tai olisiko pitänyt aistia tämä, koska kyllä siellä niin kuin vähän on ollut semmoista, aina kun Hamiltonille on alettu sorvasta jatkosopimus, niin se on ollut vähän semmoista hähmästä, sitten on ollut jo keksän vuoden, ja se lopu hän välillä katosi, ja, ja aina on ollut vähän semmoista, että et ehkä hän on futsinut sitten tässä, että et olisiko sitä elämää vielä se Mercedesen ulkopuolella, koska Mercedes varmaan olisi antanut ihan varmasti hänelle vaikka loppuuran soppari hoki loppu vuoteen 2030 tai tämmöistä, mutta hän on varmaan miettinyt, pit, ollut avoin uusille ratkaisuille, ja niin mä mietin, että olisiko tämä pitänyt aistia jo aiemmin, et siellä on kumminkin vähän ollut sitä rososuutta, että se ei ollut mikään niin maksia Red Bull-yhteistyö, ja osa tähän on tietysti se auto, mikä ei ollut niin todellakaan tarpeeksi hyvä viime vuosina. Ja just se, että kuinka paljon niin kuin luis, varsinkin nämä kaksi viimeistä kautta, ne on pistänyt kampoin siellä noita tota, strategioita, auton kehitystä, kaikkea muuta vastaan. Ja siis se avoin kritiikki, mitä hän on antanut tallin, niin se on yllättänyt sitten. Mutta tuosta, kun sä mietit tuota sopparihommaa, niin tämä on nyt te, minkä niin kuin sekä Toto Wolff ja sitten toi Ferrin niin puheenjohtaja John Elkan, niin hän vahvisti näin, että siellä oli haasteita Mersulla antaa sellaista sopparia Luisille, mitä hän halusi. Eli Luis olisi halunnut pidemmän soppari, mahdollisesti just sen 2 plus 1, mutta sitten niin Mersulla ei haluttu lähteä siihen, eikä sitten antaa hänelle sellaista niin ambassador-roolia. Tämä ei ole tota Wolfista ollut kiinni, vaan tämä on kuulemma ollut kiinni enemmän niin kuin Mersun tosta johtokunnasta. Ja just silleen, että niin kuin Kyllähän se nyt maksaa ihan törkeästi tommonen kuljettaja, vaikka hän on kaikkia hyvien menestyneen kuljettaja. Niin, kyllä mä, niin kuin, mä silleen ymmärrän, kun Mersu on niin iso firma ja hei toi niin kisaminen ei ole kaikki kaikessa heille. Toisin kuin Ferrarihan, se on kaikki kaikessa. Ja John Elkan oli antanut sellaisen soppari, että mistä ei voinut kieltäytyä. Että sitä on huhuttu, että pohjapalkkais 40 aina sataan miljoonaan puntaan vuodessa. Ja sitten siihen päälle vielä, että hän tekee todella isot lahjoitukset noihin Hamiltonin niin tärkeisiin hyvätekeväisyyksiin, eli Mission 44, ja sitten oli vielä joku toinen juttu, missä hän oli mukana. Niihin tulee, niin kuin puhutaan satojen miljoonien rahoista, niihinkin suoraan. Ja sitten, että hän saa me, ö, Ferrilta sen ambassador-rooli, eli kun toi ura loppuu, niin hän säilyy niinku Ferrin lähettiläänä esimerkiksi vaikka kymmenen seuraavat kymmenen vuotta tai jopa niinku loppuu elämänsaaja ja tulee edustaa Ferrari kaikissa tapahtumissa ja muissa, niin toi on niin iso etu, ja käytännössä, että Ferrarilta annettiin niinku ihan kaikki, mitä Hamilton halusi. Ja sitten vielä, että se, jos se soppari nyt on varmasti, sitä ei tulla, en usko, että niinku täysin ö, ö, kertomaan julkisesti, mutta että jos se on 2 plus 1, niin hän pääsee ensi vuonna totuttelemaan ja Ferrarilla, 26 hän pääsee kattoo, että onko he ylivoimainen talli, sitten kun on noita tota, niin sääntömuutokset tulee silloin, ja sitten, jos se 26 vuosi on huono, niin hän voi lähteä menemään, jos se on tosi hyvä, niin hän voi ottaa vielä se yhden vuoden tai vielä pidemmälle siitä, niin. aika, aika, aika niinku uskomaton pommi, että ei kyllä nähty varmaan niin. kumpikaan, että näitä, näin tulisi käymään. Niin, ja ei se sitten, kun on, niinku, jos pikkaa on kunnossa, niin se on win-win situation, ja tässä, mä, niin kuin mä, mä alustuksessa puhuin, niin tarkoitin Toto Wolffia tuolla, että jos hän saisi päättää, niin hän varmaan ehkä antaisi pitkäsopparihämiötölle, että et, et tämä olisi tämä konsernitason päätökset tai onko se sitten konsernitaso vai niin kuin tämän motorsporttason, niin johdon, mikä onkaan, niin se päätös on vähän outo, että tämä nyt ihan haihattelu, en tiedä, voiko pitää paikkansa, mutta onko siellä vähän semmoista, että Näkeekö he Afrikasta kumminkaan sitten niinku todella pitkän ajan ratkaisuna koko, koko niinku, valmistaja, niinku, että johonkin vuoteen 2030 toki hän nyt näihin uuti, uusiin sääntöihin on mukaan ja näin, mutta on se vähän jännä, kun jos sä mietit, että mulla tuli nyt tässä yhtäkkiä mieleen, vaikka Jyysä Bolt, okei, se on ihan eri asia, mutta että hän on pumaan ambassadori koko loppuelämänsä, koska puma oli hänen sponsori silloin ja niin aikana, niin kyllähän tämä olisi, tai kilpauralla, niin ohessaan tämä on sovinut ihan päähän Mersulle, siis se Hamilton olisi ollut tehnyt kaiken mahdollisen voittanut Mersulla ja jatkanut siitä sitten Mersulla niin tämmöiseksi lähettilääksi, niin en, en, ymmärrä ehkä, mutta sielläkin on nämä taloudelliset realiteetit, että annat se tuommoista sadan niin se on ihan silleen aika iso päätös, kun miettii, että jos joku muu kuljettaja, niin voidaan puhua siitäkin tästä, että ketä, tai puhutaankin varmasti, että ketä odotetaan, että voisi tulla Mersulle, niin on sitten halvempi, mutta ajaa kumminkin niitä samoja sijoituksia, niin sit se on aina kumminkin siis se, mutta se mikä mun tässä nostaa vielä esille, niin jotain takuita myös tuosta autosta ihan varmasti, Ää, siitäkin on ollut huvuja, että Ferrari on varmasti antanut siitä uudesta vuoden 2026 vuoden autosta, että siinä voisi olla jotain X-faktoria, koska jos me nyt mietitään, että Alonso esimerkiksi kanssa menee Aston Martinille, oli sille, että kuka? hemmetti nyt menee Alpinella mutta sielläkin on varmasti sanottu, että me ollaan löydetty hei jotain, että meillä voi olla hyvä auto edes vuonna. Mä luulen, että tässä on myös Ferrarilla sama juttu, että he ovat sanoneet, että, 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 meillä on nyt jotain semmoista, mikä voi olla niin todella iso X-faktori silloin uusien sääntöjen aikaan. Saa nähdä, tietysti tuossa on tämä Red Bull, että he ovat tietysti aina, aina kovia, mutta aina nämä, jotenkin, nämä uudet aikakaudet ja uudet säännökset, ne on mennyt vähän sykleissä, että kuka siellä on hallinnut niin olisiko nyt taas sit sen aika, että Red Bull ei olisikaan se dominoiva talli, mutta sehän me nähdään sitten pari päästä. Niin ja just kun et helkeästi kymmenen vuotta ottaa Mersu kiinni noissa uusissa sääntömuutoksissa ja piti moottorivalmistajaa siinä välissä vaihtaa ja säännöt, sääntöjä, niin ne vaihtui kaksi kertaa käytännössä. Tai niin, kuin, niin kaksi kertaa, että 2017 tuli leveämmät autot, isommat autot ja sitten just iso 22 niin tuli sitten toi Downforce-autot, niin siinkin on vähän eroja. Mutta sekin pitää painostaa, että Hamilton ei hän mene sinne Ferrarille eläkerahojen takia. hänhän on Michael Schumacherin rinnalla eniten tienannut tai formulakuski kautta historiaan. Ja no, nyt hän mukaan on allekirjoittanut isoimman sopparin koskaan. Mutta se ei ole se pelkkä motiivi. Et kyllä sieltä niin, olisi tosi jääs kuulla, niin kuin vaikka sitten jälkikäteen, että mitä ihmettä ne on luvannut sille, että tulee tapahtumaan 2.6. Koska nythän me on, niin, niinku ollaan puhuttu esimerkiksi tuon Bottaxen staking-tallin kanssa, me tässä on tämä kaksi vuotta niin kuin odotellaan, että et kohta lähtee homma oikeasti käyntiin. Sitten meillä on Audi, ja sitten tulee tämä Ferrari-homma tosissaan, ja Ford liittyy 2.6 myös, niin tässä on niin kuin todella paljon jännityksiä tai, ja muuta odotettavissa. Ja nyt ollaan vähän semmoisessa limbo oikeastaan. Joo, ja siihen kun mä pääsen yhteen pointtiin, minkä olen myös tänne listannut, että, että aika isosti tämä muuvi, mm. nyt ollaan puhuttu tästä niin kuin f 1 mennään siihenkin isompaan kokonaisuuteen kohta, kun puhutaan tuosta Andretista, mutta että se, että mä oon merkittänyt, että pelasti f 1 no se nyt ei tietysti tämän, niin kuin pidä paikkaansa niin kirjan mutta sitten taas kun me mietitään, niin ei se nyt tämmöiselle meikäläiselle, joka on ollut vähän silleen, että no äh, tämä formula on ollut vähän nyt tämmöistä, että odottaa nyt siihen vuoteen 2026, että ehkä sitten alkaa taas muuttua voimasuhteen, tai ehkä maks voittaa ensi vuonna mut, kaiken taas, mutta sitten kun mä ajatellaan, niin Juma Leisö, kun on taas odotettavaa sitten siihen vuoteen 2026, että nyt odottaa, että vitsi, mä haluan nähdä, mä Ferrarilla ja varmasti miljoonat, miljoonat muut ihmiset on silleen, vaikka se formula kiinnostaa, sitten taas jo se, vuosi 2025 jo kiinnostaa, koska siellä on tämmöinen tilanne, niin Hamilton aika ison tämmöisen PF-tempun teki myös tälle sarjalle. Eh, varmasti ti äh, tietämättä, mutta tiedostaa sen myös, että et, kyllä tämä nostaa niin sen kauden kiinnostavuutta, kiinnostavuutta ihan, niin, ihan pilliin. Niin ja siis justi saa, että tuossa paljon niin lehdistössä ja mediassa yritetty verrata tätä jokin vastaavaa, vaikka Pudiksessa on isoja pelaajasiirtoja, mutta ei, mä, niin tämä on ehkä melkein missään tahansa lajissa niin kuin, ei ole ollut näin isoa niin kuin, muutosta. Tämä olisi sama, että Messi olisi mennyt niin kuin, Barcelonasta Realille pelaa. Että se menet niin kuin, pahimpaa kilpailijaa. Pahimmalle kilpailijalle niin suoraan. Ja sitten just se, että Hamilton tulee lopettamaan uransa Ferrarilla. Se on niin kuin, ihan itsestään selvää nyt tässä vaiheessa, että hän ajaa siellä sen 2, 3, 4, 5 vuotta, ja sitten se on ura siinä. Katso mihin asti hän jaksaa, jos se auto on tosi hyvä silloin 26, mutta niin tää on, jos, jos voi tälleen niin kuin kiteyttää ton koko uutisen, niin siis voittaja on F1. F1 voitti tässä mm, niin, kuin, niin just. paljon, ja tämä on täydellinen asia, mitä voi tapahtua, kun mietitään, kuinka vaikka lässähtänyt tuo viime kausi oli, just on Red Bullin ja Maxi ylivoiman takia, niin tämä tuo niin paljon jännitystä ja mielenkiintoa, vaikka se ei edes näy radalla tämä asia niin vuoden, kuvasta vuoden päästä. Ja se, mitä me voidaan taas ens, ensi kaudella voidaan kattaa, ka, tai katsoa ja pitää silmällä, niin on taas sit se, että aika niin kuin Sanoisin, kuin ehkä kiusallinen tilanne myös vähän äh, silleen, tai mielenkiintoista nähdä se, että miten taas nyt Hamilton hän on Mersulla. niin nyt tietysti hänähän ei mitään uusinta uusinta dataa, mitä aletaan sitten tekemään siihen seuraavaan autoon, niin ei, hänelle ei sitä enää kerrota. Että on aika tämmöinen Outo tilanne ja samaan sitten Sainzilla, että tämmöinen, tietysti Hamilton teki varmasti, ymmärrä sen, että se nyt haluttiin sopii hyvissä ajoin ja näin ja pistettiin tämä julki, mutta kyllähän tämä tuo vähän semmoisen äh, ehkä oudokon ilmapiirin sinne menosuunnitelman ensi kaudeksi, saa nähdä, onko Russell sitten selvästi parempi vai metäänkö vielä Hamilton Russelli dunkkuun äh, sitten kumminkin ensi kaudella, vaikka hän lähtee ja ehkä me voidaan aistia tästä muuista, että se ensi vuodenkaan auto ei ole mikään ihan superhyvä, niin on aika paljon seurattavaa tässä on se, e, e, tämän myötä myös, mut. ja sitten tuo Carlos Sainz, se tilanne on tosi mielenkiintoinen, että mitä hän tekee, koska Carlos Sainz on kumminkin osakilpailuvoittaja, ja hän on osoittanut taitoissa, mutta just se, mistä mä oon puhunut hänen kohdalla, että hän ei sitten mikään ole siellä ihan niin terävimmässä kärjessä tässä kuskin barometrissä, miten se sanoisi, Et, tai mun mielestä, että onko, onko se Red Bull, vai onko se sitten Williams. Se on tosi vaikea hänen kohdalla myös niin aisti. Hän tietysti varmasti haluaa, että hän säilyttää paikkaa koko sarjassa. Sekin on mahdollista, että ei välttämättä, no en ehkä jaksa siihen uskoa, mutta kumminkin se on, se, siitä, sen eteen jo pitää tehdä töitä, että saa paikkaansa tuolla, mutta kyllä mä uskon, että sen saa, mutta onko se sitten Red Bull vai onko se sitten tuolla alakasti, niin se on jännänä. Red Bullkin voisi olla yksi vaihtoehto, koska nythän tämä kuskiruletti, tämä on niin kuin räväytti tämän niin kukaan ei pystynyt kuvitella, että tämä tulee olemaan näin sairaus, sitten, että joka ikinen kuski voi vaihtaa, että siis tässä vaiheessa melkein niin kuin voisi ilmoittaa, että hän lähtee jonnekin, no ehkä ei, mutta niinku, niin että nyt ollaan niin jännä äärellä, että mitä siinä tulee tapahtua, ja just toi niin kun puhuit saintsista, että hän on nyt tässä kohtaa niin kuin väliin putoaja, ja sysätään niin pois sieltä, että vaikka hän olisi radalla parempi ajaa kuin Hamilton, niin se Hamiltonin puhdas niinku, markkina ja brändi, mitä arvo, mitä hänellä eee. on, niin jos sulla on mahdollisuus Ferrarina ottaa, yhdistää niinku, menestyneen talli ja menestyneen kuljettaja, niin pelkästään ne otsikot, ennen kuin metriikä on ajettu sillä autolla, niin on jo maksanut itsensä takaisin käytännössä. Sain silloin nyt tosi mielenkiintoinen tilanne, että kun hän on laittanut paljon kampoihin siellä, niinku strategioissa ja muissa kisa-aikana esimerkiksi, niin mä toivoisin, että me tullaan niin nyt näkemään sille oikein kunnon röyhkeitä Saintsia siellä, että ei anneta Leclercille tilaa, pistetään kunnolla kampoihin strategioissa, jos ollaan sitä mieltä, että itse osaa paremmin. Ja vähän niin kuin sitä kyynärpäätä nähdään, nähdään sille ihan kunnolla koko kauden, niin sitten hän pystyy osoittamaan, että hän pystyisi toimimaan jossain tallissa vielä tulevaisuudessa, esimerkiksi siellä Audilla, niin tallijohtajana, mikä on niin kuin ehdottomasti se, mihin hän haluaa itsekin päästä. Kyllä vain. Hei, vähän juteltiin jo tuossa aiemmin niin. siitä, niin nyt mä haluaisin kuulla. Mä olin jo niin malttamaton, että mä menin jo poistaa x ja kaikkialla mun top-listan, ketä ehkä odottaa näkemään Mersulla seuraavaksi. Nyt mä haluan kuulla sun. Niin jos me sanotaan vaikka top 5 tai heitellään nimiä, niin ehdottomasti voitaisiin tämmöinen leikki ottaa tähän kohtaan, koska se on tosi mielenkiintoista, että kuka sinne menee sitten. Ja kanssa, että tässä on niin, niin paljon näitä <laughs> eri, niinku vaihtoehtoja eri talleissa, mutta jos nyt puhutaan vaan tosta Mersusta, niin... yep. Reellisyyden nimissä en oo kauheasti vielä niinku pyöritellyt niitä vaihtoehtoja, mutta täältä kun mä nyt availen, täällä oli se joku postaut laitettu, niin Alboni on nostettu ehkä vahviten sekä Saintsia sinne, ja mä sanon suoraan, että mä en usko, että kumpikaan heistä on se, kuka nousee sinne. Et jotenkin kuin niin kuinka halvalta ja huonolta se näyttäisi, että Mersu vähän niinku Ferrarin jämät, sinne heidän talliin, että vaikka Science olisi paperilla paras ö, vapaana oleva kuljettaja, niin kannattaisiko heidän mieluummin niin kuin, ottaa joku ihan niin kuin, posketon riski ja ottaa joku ihan niin kuin, ulkoa tuleva kuski sinne sen sijaan, että sitten ottaisi tuommoista niin tilannetta, <laughs> että odotetaan sieltä niin mitä saadaan, niin kuin, joo joo, Sainz, tuu meille sitten tästä näin vaihdesta. Kun ei, ei pystytä parempaa, niin tuu tänne ajelemaan tässä kun jonkun verran niin eri nimiä ja muita, niin se Antonio Kimi Antonelle on kyllä. Se on, se on ehkä niin kuin, mitä mä toivon, että et hän pääsisi sinne. Hän, et hän, hänet nostettaisiin niin Hamiltonin ta äh, tavoin suoraan kärkitalliin. Tota, mä sanon tähän sen, että Anna tietysti niin, pitää muistaa, just niin kuin sanoit, että tämähän, niin, tämä rulettia ihan, ihan hullu, että kun siellä vapautuu tosi monella sopparit, just, et se on hyvä muistaa että tässä, että esimerkiksi tämmöinen OK joka nyt on ollut tietysti niin tämmöinen Mersun vähän niin kuin lemmikki tässä pitkään, ehkä ei välttämättä enää, mutta on kumminkin niin, olisiko hänellä mahdollisuus päästä siihen. Mutta mä en ottanut OK niin tähän listaan, mutta, mut mä, mä sanoin, sä, sanoin, et uskonut Albon niin, mutta mä uskon, että Albon on ykkös, ykkös tota, ehdokas tuonne Mersulle, jos nyt pitäisi päättää. Jos, jos, nyt Mersu haluaa, se on vähän, vähän tietysti mielenkiintoinen, että haluako hän nyt lähtee heti kaupoille vai odottaaksi. Mutta jos nyt haluan niinku absoluuttisesti parhaan kuljettajan sinne ja haluan nyt sopia sen diilin, okei, okay. he ovat Mersu, jos he varmaan saisi aika, aika niinku, monen kuljettajan sinne. Mä sanoin, että Albon on heidän ykkös niinku, vaihtoehto se on, se on, mun, mun mielipide. Se johtuu siitä, että hän on ollut todella hyvä Williamsilla. Ja hän näytti jo viime kaudella, että mihin hän pystyy. Hän on myös näyttänyt mulle närhemunat ja veikkaa, että tällä, tälläkin kaudella on hyvä, mutta tässä Albon tilanteessa on se, että nyt on ollut huhua, en valitettavasti muista, kuka, kuka tämän tota, niin tiedon lähetti liikkeelle, mutta ilmeisesti myös Red Bull on tarjonnut pitkää sopimusta albumi, Albonille tai on tarjonnut, niin se on Albonin oma päätös, jos tämmöinen tosiaan pitää paikkaansa, että haluaa vähän lähteä Red Bullille vielä sinne Maxin kanssa vai lähteekö muualle. Se on mielenkiintoista nähdä, mutta mä sanoin, että Albon on yksi vai. Albonin saisi myös halvalla olettaisin, koska ihan vaan se, että hän pääsisi niin kuin kaiken noiden ongelmien takia tai ongelmien jälkeen, mitä hän on ollut tuossa kanssa, että Hertti Red Bullilta pihalle ja näin, ja sitten pääsisi takaisin niinku, huipputalliin, vaikka se Mersu ei olisikaan se selkeä ykkönen enää siinä kohtaa, ol olisi vaikka kolmas Ferri ja Red Bullin takainen niin silli, semmoinen niinku, mahdollisuus, että pääsee sinne asemaan uudestaan, Siinä var varmasti niinku rahassa ja muus hän tulisi vastaan, mutta just se, että kun ollaan puhuttu, että nyt noin kaikki tallit on niinku, aivan paniikissa, että nyt pitää lukita, lukita nimet, koska niin kuin mersu on mersu, että vaikka Hamilton lähti, niin siellä on niin nyt he pystyy käytännössä kalastella sieltä oikeastaan niin kahdeksasta muusta tallista porukkaa sinne, että Verstappen on oikeastaan ehkä ainoa, joka ei sinne lähtisi, ja totta kai Leclerc. Niin McLaren selkeästi esimerkiksi tieton, että heillä oli niinku, ei varmaan mitään varmaa tietoa ollut, mutta siellä oli joku hanchian ollut ja sen takia esimerkiksi tuolle Piastrille tuli jo kesällä tosi pitkä soppari McLarenin kanssa, että hän ei vahingossakaan lähde lähe, lähe niin sinne Mersulle nyt. tai muualle. Niin, ja Norrikselle julkaistiin, oliko saman päivänä jopa, vai samalla viikolla ainakin toi Leclerkin kanssa. Sekin eee. kuulostaa aika semmoiselta, niin kuin ei vahingossakaan haluta päästä niistä nimistä irti. Mä käyn tästä sun listaa, sulla on kanssa vesti tokana tossa, niin ennen kuin mä mietin, kuka mun kakkosvaihtoehto, tai itse paljastan, kuka mun kakkosvaihtoehto olisi, niin tästä mä haluaisin kuulla myös minkä takia Fredrik Westi olisi? Kyllä vain. Ja sehän tulee täällä. Sä sanoit sen Antonellin, mutta hänellä ei oikeasti ole kokemusta edes Formula 3 eikä Formula 2 niin se olisi aivan tavattoman iso riski. Ei, ei, se, ei se vaan niin kuin nykypäivänä. Mä en tiedä, onko nämä superlisenssipisteet mahdollisia siihen. Että jos hän ei, ensi vuonna ajaa f 3 vai f 2 muista jompaa kumpaa menossa. Skippa suoraan F3, niin aloittaa F2 tänä vuonna. F2. Jos hän ajaa top 4 on F2, niin hän äh, saa superlisenssin. F2 Sä on ensi kaudella. Joo, ihan ymmärrän, on sen verran kova kuski, että varmastikin tota, tulee ajamaan hyvin, mutta jotenkin se olisi kumminkin nykypäivän vähän liian, liian kova paikka. Mä en usko, Kimi vielä tulee olemaan varmasti Formula joskus. Tai no Denis Dennis Hauger, mä sanoin hänestä pari vuotta sitten, että hän tulee olemaan aivan kohta Formula 1, mutta ei näy missään. Viennäkään. vähän F2, mennyt huonosti, mutta ei mennä sivuraiteilla. Freddy Vesti. jos Mersu haluaa lähteä semmoiseen vaihtoehtoon, että hei halu tulla ihan liemmin rahaa, koska kyllä Aha Albonkin maksaa. Jos Red Bull tarjoaa Albonille kolme vuotta, niin kyllä, kyllä, siinä, on, on, kyllä siinä, puhutaan niin kymmenistä miljoonista vuodessa, mä voisin kuvitella. Kyllä, kyllä. Ja, ja, ja tota, niin kyllä Albon on sen verran näyttänyt niitä taitoja, että hän on, hän on aika kovan kaliperin kundi, Että ei ole ihan semmonen, niin, niin kuin, et tarkoittanutkaan, mutta ei ole ihan semmonen niin kuin, että ruukinimi tai NS ei nyt ihan ruuki, mutta kumminkin. Niin Fredrik jos se olettaa, hän on kumminkin ollut pitkään ihan tallissa, heidän junioriakatemin tuotus, niin Rassihan on oikeastaan ainut, joka on nostettu Mersulle sieltä Junnu niin silloin Bottas kun tuli, niin silloin ei nostettu, mutta myöhemmin nostettiin, niin heidän pitää ehkä kumminkin antaa niitä takuita näille juniorikuljettajille, että he pystyy nousta sinne talliin, koska näistäkin kovista talenteista käydään niin sitä kilpaa siellä, siellä sit ja näin. Ja, niin mä uskon, että Mersu voisi näyttää sen sillä, että he nostaa Fredrik Pestin talliin. Hän oli kakkonen f kakkosissa ihan hyvä. ei voittanut mestaruutta, meni vikaa kisaa, mutta kumminkin. Niin, niin se on tarpeeksi hyvä saavutus. Ja jos hän ajaa hyvin, hyvin, testiä tuolla, niin ehkä hän pystyy vakuutella, tai mä uskon, että he pystyy vakuutella, tai hän pystyy vakuutella Mersun, että hän voisi olla sinne kuljettajaksi hyvä. Hän ei maksa liikaa, hän on oma tuotos, jos testit osuu, niin mä odotan, tai mä menisin jopa tuohon listaan laittaa vesti ykköseksi, mutta sitten mä kumminkin ajattelin, oh. että mm, ehkä nyt, ehkä nyt haluaa sen verran sitä paukkuja sinne, että se voisi olla Albon, mutta vesti on erittäin hyvä vaihtoehto muun mielestä, ja voi olla jopa, että he lähtevät siihen. Niin, ja just toi, niin kuin, perustelut kyllä, tuohon noin, ja kans, et silleen, mitä mä näen, vaikka ton Vestin ja sitten Albon vaihtoehdon, mitä oot veikannut, niin hän voi ajaa siellä vaikka vaan vuoden, et, et se on semmoinen niinku tulikaste. Ja sitten, jos vaikka toi Mi niin Antonellikin on vasta kahden vuoden päästä valmis, eli hän ajaa kaksi Eek. kautta F2 -sessa. ja sitten siirtyisi formuloihin ja suoraan ä, ä, tota, sinne kärkitalliin. Tai että hän esimerkiksi ensi vuonna ajaisi Williamsilla yhden vuoden ja sitten hyppäisi siitä Mersulle. Joku, joku tällainen ratkaisukin on vaihtoehtona. No, Just niin, näin. Siinä kohtaa niinku pääsee tosi pienellä riskillä pelaamaan. Mersu, mutta toi on niin, kuin niin paha, kun Mersu on ollut niin kovan kaliberin kuskeja ja nyt heet lähtee niin kuin se kaikista kirkkain tähti sieltä pois. Niin kyllä mä sanoin, että mun kakkosvaihtoehto on Alonso sinne tilalle. Viimeinen, viimeinen hurraa sinne. Sinne tota. Ei ole mitään hajoa varmaan kellään, että millainen soppare kuinka pitkä Alonsolla on sinne tota Aston Martinille ja tämä Jopa niin kuin koko hänen uransa kannalta tämä tuleva 2024-kausi on semmoinen niin make or break, että jos Aston Martin niin ei aloita taas hyvin, vaan että homma lähtee yhtä huonosti kuin mitä oli toi viime kauden loppu, niin kyllä siinä kohtaa alkaisi alkais niin jo vähän kattelee, että mitäs se Mersun paikka. Ja se olisi niin kuin draaman puolesta kanssa että niin kuin hän va ää, tulisi vanhan tallikaverin tilalle niin kuin sinne Mersuun. Sekin olisi aika, aika uskomaton homma, niin jotenkin mä näen, että kun hänellä olisi niin iso se niin kuin tarinallisuus siinä, että Aston Martin pitää mennä ihan vihkoon tämä, tämä vuosi, mutta siellä on niin kuin mahdollisuudet, että Alonso olisi toka vaihtoehto mun mielestä. Mennään vähän riskillä, mutta Näin. Joo, siinä on tota, ja niin kuin tästä vaan paljastaa, niin mun lista on vähän siellä kolmenneksi todennäköisen mitä veikkaan, ja siis todellakin, sitten tässä on myös toinenlainen vaihtoehto, että jos Mielestäni halu haluaa lähteä konkariin nyt, ottaa kon konkari konkarin tilalle, niin sehän on Alonso Ja tämmöistä on, on, lukenut netissä, että siellä Wolf ja aloisan anturashi on tota, ollut yhteyksissä, että tota, ainakin on keskustelleet tästä mahdollisesti. itse mä, mä todella, niin kuin, tiedätte, että mä tikkaan Aloososta ja näin, ja hän on ihan huippukuski, ja hänellä on tallivaihdot mennyt aina vihkoon, ja, ja näiden mestaruuskausien jälkeen, niin ja kyllä, mä, mä, niin kuin, mitä muut mä en toivoisi kuin tätä. Mutta sitten mä mietin, että jotenkin ei, ei se ehkä vaan. Se on liian hyvä ollakseen totta. Se on liian tämmöistä, niin liian, liian hyvä ollakseen. Tämä on niin kuin, että mennään unissa vaan tuommoista. En, jotenkaan mä en sitten loppujen lopuksi vaan jaksa uskoa siihen. Mut. Mä todella haluaisin, että se tapahtuu, mutta noissa on perustelut on ihan paikkansa pitäviä just, että jos Mersu Mer on ollut konkarin, haluaa semmoisen, jolla pystyy tehdä fyrkkaa samalla kuin Hamiltonista, Alonso on hyvä vetona olla myös näille PR-porukoille ja näin, niin ehdottomasti. Tässä on kolme vaihtoehtoa. Niinku Sille esimerkiksi oikein, että mietin itse, niin aika hyvin tämän listan nyt tuota, tässä mietittiin, koska Albon on vähän semmoinen, on jo niin kuin, ei nyt supertähti, mutta tähti, statuksen alkaa jo olemaan, ja on nuori, sitten Vesti on ihan tämmöinen niin nuori ruuki, jos haluaa semmoisen nostaa, tai sitten on ihan tämmöinen jo mestari, kautta niinku legenda. Että tässä on niin kolme hyvää vaihtoa. Niin sä oot, kun toi kolme niin tosi erilaisia nimiä siellä. Ja kyllä mä niinku, sitten itse valitsen kolmanneksi, niin tota, Mick Että Toto Wolf kovasti koko viime vuoden ni niin sanoi, että joo, että hän ansaitsee paikan Formula 1 niin nyt sulla on paikka auki ite omassa tallissani, niin anna mennä kuule. Että nyt niinku, nyt tota, älä syö sanojas nyt, nyt niin kuin, tarvitsee nähdä, että onko hän oikeasti, ansaitseeko sun mielestä ajaa formuloissa vai ei. Ja jotenkin se olisi niin kuin, tosi hyvä, että se voi olla ehkä vähän liikaa, että suoraan Mersulle, mutta että Schumacher saisi niin sen uuden mahdollisuuden, mitä Albonkin sai. Et, ne oli kuitenkin niin kuin, sajat kaksi kautta tuolla Haasissa, ja nähdään nyt, että, niin, että missä tilanteessa lähtee esimerkiksi vaikka tähän vuoteen, niin ei me oikeasti voida tietää, että hän on niin huono, että onko hän niin huono vai ei varsinkin kun katsoo hänen niin junnu-uraansa, että tokalla kaudella voit F2 ja F3, ja sitten tuli F1 huonompaa tallia, ja meno oli mitä oli. Ja paine kasvoi, ja tuntui, että siellä ei niin kuin, kukaan tallissa ei niin kuin, tukenut häntä, että hänen piti olla saman tien niin kuin, isänsä verran melkeinpä. Musta tuntuu, että nämä odotukset oli siellä niin Haasin puolelta. Kaikki muut oli silleen, että nyt antakaa Herra Jumala tilaa. Niin, nyt, nyt olisi niin oikeasti, että jos, jos, Wolf oikeasti uskoo siihen mikkiin, niin hän ottaa sen sinne. Ja se olisi se kolmas vaihtoehto itsellä. Joo, se on mulla tuolla nelosena, että et kun mä tuon kirjoitin, niin aika nopeasti funtii, niin ajattelin se Schumacherin niin tuohon, sitten, kun mä oon miettiä vähän tarkemmin, niin ehkä mä en siitä Schumacherin sitten kumminkaan, että ehkä ne näytöt ei vaan riitä. Et toki hän on myös tallissa niin kuin vesti, on siellä ollut testikuljettajana, Ää, tietää talon tavat, niin sellaisena ratkaisuna kyllä voisi olla, mutta hänkin olisi semmoinen lyhyen ajan ratkaisu, vähän niin kuin Sainz, mutta sitten hänellä on se mahdollisuus näyttää, että jos hän on hyvä, niin totta kai eihän loistokuljettaja pysty sitten heittämään vekeä, varsinkin jos siellä olisi siinä Antonelli putkessa, niin jos on todella hyvin suorittava Schumacher vastaan ruuki Antonelli, niin kyllä sitten se menisi siihen Schumacherin. Tämä nyt menee todella pitkälle spekulaatioon, mutta kumminkin, niin voi olla mahdollista, mutta en usko. Mä en jotenkaan usko siihen. Vaikka se tuo mun listalla. <laughs> niin, no, mut se, sekin on vasta neljännellä sul, sulla tuossa niin. listassa, niin just se, että niin kun, ehkä mä näkisin, että hän on Albonin kanssa niin liian varovainen vaihtoehto. Et, et sen takia mä oon niin lähtenyt tälleen vähän rohkeammalla vedolla, koska tässä kohtaa he, heidän pitää tehdä jotain niin isoa ja räväkkää siellä Et he ei voi ottaa sinne mitään Albonia, Okonia tai sen tyyppistä kuski omasta mielestä. Ei siinä ole, niin kuin, ei, ei vaikka joku Okon, ei se tule voittaa mestaruuksia. Ja sen kuskin pitää olla silleen, että niin kuin hän pystyy, ei tarvitse voittaa, mutta että hän pystyy haastaa Rasselia. Ja Okon ja Albon en näe, että heistä on niin kuin vaikka Rasselia haastajaksi sä oot ihan et, et sitten kans sun vitosvaihtoehto, tästä tykkäsin todella, todella paljon. Äh, Joo. No toi nyt oli tämmöinen vitsillä tottunut. mutta että Bottas tietysti yksi vaihtoehto niin voisi olla, jos oikeasti Verso haluaisi palata semmoiseen vanhaan tuttuun ja turvalliseen, niin kyllähän siellä Bottas teki sen duunin, mikä hänelle oli sitten loppupeleissä kumminkin asetettu, että toinen ne, toi ne mestaruudet taloja ja näin, että tietysti ehkä menee vähän vitsin puolelle enemmän, mutta Kumminkin Bottas voisi olla semmoinen, jos me nyt tuohon oikeasti laittaisin niin täydellä tämmöisellä niin totisuudella tuon viidenen, niin se olisi ehkä just se OK on tai joku, mutta valehei hei, one more year, en tiedä lähtisikö enää, mutta olisi se hieno tarina lopettaa sen Mersun vaikka ura, mutta en mä jaksa uskoa tähän, että et sitten kumminkin Bottas, voidaan mennä tarkemmin vaikka ennakossa, mutta just se, että ehkä hänen oli hyvä olla just täällä Sauberilla ja sitten katsoa, että riittääkö Audi-soppari niin tai on, onko jopa huono olla nyt, jos turtuu sinne ja sitten sinne tuleekin signsia, ja sätäkkiä niin kuin out. mutta näistä me voidaan puhua myöhemmin, mutta tämä tuli tämmöinen Bottas tai OK, mun listan beatet. Ja sitten kans niinku Bottakseen liittyen, kun siellä on ollut paljon huhuja, että tulisiko Vettel Audin takas, Se vähän niin kuin mitä Schumacher raikoinaan. ja sitten just niin, että jos Sainz siirtyy sinne, niin tarvitseeko he kaksi tuommoista niin kokenutta kuljettajaa, että, että Lentäisikö Joe pihalle ja sitten siellä olisi niin Bottas ja Sainz, vai olisiko niin, että molemmat pihalle ja Sainz ja joku toinen? Ja sinne esimerkiksi sitten, on siellä, pitäisi nostaa ihan niin, pian, ellei lä muuten lähtee muualle. Ehdottomasti. Ja kans toi niin kuin, uh, siis Bottas, Mä, se on mulla nelosvaihtoehtona, koska niin yhden vuoden soppari Mersulle otat tai jätät tilanteessa. Siinä kohtaa vaikka, että sanotaan näin, että toi julkaisee toi Audi, että... Sainz kiinnitetään ensi vuodesta alkaen heille. Ja sitten sen jälkeen niin on sille, että no hei, et älä lopeta uraa vielä, että ota yksi vuosi meidän kanssa. Ja sitten ne justiinsa pelaa sitä aikaa sinne, että Antonelli voi, voi sitten ajaa Williamsilla tai toisenkin kauden f F2. Niin. Toi on semmonen niin tosi outo väliinputoaja strategia, että et just sitä kään mä en niinku usko, että Mersu enää lähtee koittamaan, mutta että siinä olisi niin sitä justiinsa ehkä, että et se olisi niin tasainen vaihtoehto, siinä ei olisi niin paljon riskejä, että kun Bottas niin tietää, miten homma toimii tuossa tallissa ja näin, niin se, hän niin tulisi kotiin siinä, niin voisi hyvin hyödyntää, hyödyntää, siinä ja auttaa auton kehityksessä, koska mä en ole ihan varma, että onko Russell kauhean hyvä siinä, en ole kuullut huonoa tai hyvää muistaakseni, että niin on siinä kohtaa vähän pimenossa, että miten hän pystyy esimerkiksi kehittämään autoja. Ja juuri tämä on hyvä pointti sulta, että lähteekö Mersu, haluatko nyt ottaa tämmöisen välimallinratkaisun vai lyökö he nyt all in johonkin henkilöön niin siihen ne uuteen aikakauteen nyt. Et se on just se mielenkiintoinen. tokihan voi ottaa alumu, niin joka sit, voi sit hei, olla kaksi vuotta ja sitten katsoa, että otetaanko joku uusi, mutta just se, että jos halutaan tämmöinen niin niin Sanotaan, että jos he etsii kuljettajaa vuodeksi, niin oikeasti Bottas voisi olla ihan, ihan hyvä, hyvä, vaihtoehto. Ja ehkä mä en tiedä, Al Alonso lähtisikö vuoteen enää. ehkä se pitäisi olla 1 plus 1, riippuu hänen halusta ajaa, mutta tietysti se houkutteluus, että Mersu voi olla hyvä ja näin. toki viime kaudellakin eihän Mersu loppujen lopuksi ollut niin paljon parempi, mitä Aston Martin loppujen lopuksi. Se on vähän semmoinen, että toki Aston Martin voi tällä kaudella veikkaa, että on vähän downfalli, mutta silti niin. Että onko se Mersu? Ehkä toi, siellä puhutaan just siitä, että nyt jos Hamilton kun ensi kerran lähti, sitkin on semmoinen hyvä meemi muuten tuolla äh, oli netissä, että oh. äh, missäköhän just se, että hän on kolme päivää sitten, että nyt on otettu ensi stepit näihin tulevaan autoon, ja sitten kolme päivän jälkeen niin jätkä lähtee kämeleen, niin, <laughs> sitten siinä, että onko joku yhteys, mutta en äm, tiedä, mutta siis joo, just näin, että, että onko Mersu, ei varmasti ole takavuosien veronen, mutta onko vuonna 2026, että se on Mutta eh, hyvät listat, katsotaan voi olla, että saattaa kuulla jotain jo aikana, että kuka, kuka, sinne sitten tulee. Niin, tältähän me nyt tullaan jankkaamaan koko vuosi, että jos vaikka radalla ei tapahdu mitään, niin on meillä ainakin tämä nyt sitten odotettavissa tässä koko, koko, ajan, niin se on kiva, että sitä voidaan spekuloida ja Mä en tainnut sanoa, vitos, vitosta vielä. Eh, se sanoi. Neljä nimeä sanoin. Bottas oli mulla neljäntenä. No niin, anna palaa. Bottas, sumi Alonso, Antonelli. Ja viidenneksi, mitäs mä nyt sitten heitän sinne? Mulla oli joku tosi villi. No heitetään viidenneksi nyt, kun tämä nyt todennäköisesti ei tapahdu. Niin heitetään se Vettel sinne. talli kuitenkin Mercedes, että... Siellä olisi, niin kuin hän voisi yhden, yhden kauden mennä huvikseen ajelemaan ja oli tosi paljon puhetta, että hän olisi käynyt niin kuin juttelemassa viime viikolla Wolfin kanssa, mutta onko ne käyneet kahvillaan, onko ne oikeasti edes nähnyt toisiaan, niin se nyt on sitten taas eri, eri keskustelu. Ja just se, että kun tuntui silloin, kun hän lopetti, että hän, ei niin kuin, hän halusi ajaa vielä, mutta että se aktivismi ja se niin kuin ympäristösuojelu oli hänelle niin kuin semmoinen asia, että se oli liian ristiriidassa siihen, että hän ei olisi jatkanut. Tuota ajo ne... niin se voisi näyttää vielä oudommalta, jos hän sitten niin, vielä palaisi tonne. Mutta se on, se on vitos vaihtoehto Vettelle. Nyt mennään todella kovalla riskillä. Ja... vuoden päästä nauraa näillä vaihtoehdoilla, jos molemmilla on kaikki väärin. <coughs> niin... Joo. <coughs> Ei se mitään. <coughs> Mutta äijä voi juoltaa sitten tuohon seuraava uutiseen, niin näitä nyt on tässä ollut. No kyllä vaan. Eli siis tämä Hamilton-keissi tuli niinku täydellisesti tuohon tota, Oliko seuraavana päivänä vai oliko ne huut jopa samana päivänä, kun FIA teki vähän hyvin mielenkiintoisen, mun mielestä niin kuin aivan raivostuttava ratkaisu, että Andretti Cadillac ei hylättiin heidän tai evättiin heidän niin kuin liittyminen Formula 1 vuodelle 2025 tai 2026. Ja he on aloittanut kuitenkin viime vuonna auton kehitykseen. He on täysin niin sitoutunut että he tulee mukaan. Ja Cadillac on allekirjoittanut ja heille on hyväksytty vuodesta 2028 alkaen moottorivalmistajaksi tähän sarjaan. Mutta sitten Andretti Tallille sanotaan, että ette, ette te ole tulossa tänne. Niin, hä? Tämä on ihan, ihan käsittämätön tilanne. No tästä mä tota, niin, niin pyydän, ettei haittaa, jos puhuu tästä tällaisen pienen yksinpuhelun nimittäin, koska tämä oikeastaan pistää aika isosti vihaksi. Amen. Just kun ollaan, me ollaan puhuttu siitä, että miten paljon niin tulevaisuudesta, just tästä Liberty onko mennyt liian showmaiseksi ja näin. f silloin aikoinaan tietysti, puhutaan näistä 50-luvusta ja näin, niin siellä vedettiin ne lasit päässä ja naama ihan paskassa ja ajettiin kilpaa ja näin, ja sen jälkeen se meni sit siihen. Että f on ollut aina vähän semmoinen, Tietsää, vähän semmoinen, no en mä sano, että junttien laji, mutta vähän semmonen, että siellä ollaan niinku tämmöisiä mensalenkkareita. Ja mäkin oon Suomessa, te, te du, niin olin Suomen formula niin olin harjoittelussa. I, sä, sä näet, kun sä menet Suomeenkin tämmöiselle varikolle, niin, niin, se on vähän semmoista mensalenkkareen ja ollaan siellä niinku trailereissä ja istutaan ja, ja rastaa autoja ja... Ja tämmöistä formulakin on aikoinaan ollut. Mä muistan munkin tota, Nykyinen kollega Tomi Tuominen joskus kertoi jossain haastelussa, kun hän oli formulatoimittajana, niin hän meni jollekin tämmöiselle trailerille, missä hän halusi, oliko joku kuljettaja naisystävä jututtaa, niin hän siinä istui ja, ja ihan vaan oli niin kuin rennosti ja sitten hänelle sanottiin, että ei, hän ei nyt tällä hetkellä pysty sun su su antaa haastelua, vaikka hän oli siinä enää edes, mutta kumminkin se on ollut vähän semmoista, niin tuommoista, mutta sitten äh, tietysti tuli uusi omistaja, se oli Bernien aikana vähän aina semmoista, tietysti vähän tämmöistä hähmystä ja näin. Formula aina oli vähän semmoista hähmystä, politiikka ja näin. Berni piti siitä huolta. Sitten tietysti vuonna 2009 tuli tämä, tämä semmoinen Teams Association, mikä sen nimi nyt alkaa, niin, niin sitten talleille annettiin, annettiin lisää valtaa. Ja sitten tietysti nykypäivä kun mennään, niin se on koko ajan mennyt vähän semmoiseksi, että, että on tullut semmoinen ilmiö, on tullut niin kuulilaji. Ja se on to, omalla tavalla hyvä juttu, koska tiedätkö, silloin kun mäkin olin nuori tai koulussa alasti asteella -asteel, kun mä sanoin, että mä katson formuloita, niin enkin oli silleen, että sä ihan juntti, että miksi sä katsot jotain formuloita. Äh, minä sekin mukaan lukien. Mulle, että, eli <laughs> sekin sanoi mulle, että miksi sä <laughs> katsot jotain formuloita, että se on ihan junttien laji. Ja monet sanoi mulle koulussa näin, mä tykkäsin siitä, se oli hyvä, hyvä laji la la näin. Puhumattakaan siitä, että kukaan nainen olisi sitä katsonut, varsinkaan niin nuoret naiset, että kyllä joku, mun yep. mutsi aina katsoi mun kanssa kisoja ja näin. Ja ja nyt se on mennyt siihen, että mulla on tosi monta kaveria, naispuolista kaveria, jotka katsoo formuloita, jopa keskustellaan siitä. Se on loistava juttu, että se on mennyt tähän. Mutta sitten siinä on ne varjopuolet. Ja nyt kun tämä vuonna 2010, kun tuli nämä Hispania Racing, Virgin ja sitten toi tota, Lotus, joka Skater Hammocks, niin tuli tämmöisiä niinku yrittäjiä. Ehkä siitä, siitä tota innostuneena, kun Brown GP teki sen tota, Likataan niin ihme. Sitten tietysti nämä vähän siinä kuoli, valitettavasti koska manori, joka oli muuttunut Marussista manorista, niin Jalpo oli jo hyvä talli, mutta heidän loppuraat kesken, no, Hispania ja Keiterhän ei ikinä ollut hyvin. Niin. Sitten tietysti haluttiin vähän ehkä se käytettiin sitä, että ei haluta niin kuin epäpäteviä talleja ää, tänne. ja Nyt se on muuttunut siihen, että nämä nykyiset tallit on muovautunut tähän paikkaan ja että on ne haastuisit mukaan 2016, mutta sen jälkeen. Niin, ja mun mielestä se on tyhmä tekosyy, että, että, halutaan pitää tämä tämmöisen kliininä, kuulina sarjana, että siellä ei ole nyt semmoisia surkimustalleja, niin sitä käytetään vähän keppihevosena siinä, että pyöritetään kartellia, Ihan oikeasti tuo, tuo, tuo pyörittää kartellia tällä hetkellä ja mm. vielä no, sen tapasta. Ja mä luulen, että Andretti tulee tämän, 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 EUn, mikä on, tämä joku tuomioistuin, joka niin on tehnyt ratkaisuja niin monestakin asiasta. Että niin siellä kilpailua kannu, kilpailua kannustetaan ja sanotaan, että, että tota, kilpailu hyvästä. Ja niin kävi esimerkiksi jalkapallossa UEFA, ei pysty pitämään ainoa tämmöistä Euroopan iso seurajoukkuekilpailua, vaan nyt niin tälle superkapille on annettu niin kuin lupa siellä. Ja mä en tiedä, miten se juridisesti on niin, että kun F1 ajaa Euroopassa, niin ihan sama, että saako ne ajaa, jos ne tämmöisiä handrettita haastaisi. Ää, et, ja näin, mutta se, on niinku, se on vaan niinku lähinnä sivuseikka, että jos tämä tämmöiseen viedään, niin se on aika iso juttu jo. En, kyllä vaan niinku ärsyttää ihan suuresti se, että et, miten, mi, miten tämä sarja on tuossa tapauksessa menossa. Tämä alustus oli ehkä vähän liian pitkä ja tyhmä, mutta siis joka tapauksessa se, että halutaanko me niinku oikeasti tämmöisiä, ja sitten se syy oli se, että et, se ei tuo lisäarvoa mukamas, ei, ei tuo, lisäarvoa. Sille, et, mitä, mitä helvettiä, et, et, kumminkin General Motors on iso konserni tässä maapallolla. Ja versus, versus että meillä olisi General Motors tuo mukana isona valmistajana Cadillac, niin tota, meillä on tuommoisia Visa Cash 1 tiimejä ja sitten meillä on joku Kick Sauber Streaming, Nein. mikä lie. on parempi kuin, kuin maailman isompi autovalmistaja ni, Mitä? Niin sit, just, just, toi, just, just toi on se, niin se ongelma, että se, nehän on päässyt tähän asemaan nämä tiimit. Ja sitten ne pyörittää tuommoista piiripiiripyöriitä siellä. Ja sitten leppulo vielä niin härski, että se muuttaa ton oman tallinsa tuommoiseksi niin rahantekokoneeksi. Että olisi nyt laittanut heidän jumalauta Visa Cash tai tämmöinen. Sekin kasvi, niin jengi olisi ollut fine, koska Tororossa oli jonkin verran oli historiaa. Vettelin hieno 2008 sanekissa Monsas ajo voittoon. Sitä ennen Minardi oli naurunaihe. Äh, mun lapsuudessa, aina kun leikittiin jollain autoilla, niin kaikista paskimmat oli minardeja. Ja olihan se surkea talli, mutta siinä on historia. Niin, se versus se, että halutaan tehdä tuommoinen pirpieni pyöri, pyörii sarja, niin tehtäisiin oikeasti se, mistä F1 on tunnettu, oli tarinoista ja siitä, että toi on oikeasti ihan helvetin makea sarja, äh, ei muu muuta. Mut siis, et, et, se, että meillä on tämmöisiä Kicksauver F1, mitä lie, ja sitten tämmöisiä Vishak F-hommia, niin meillä voisi olla Chinanon Motors ja varmasti muitakin valmistajia. Et se on niin, niin ärsyttävää. Totta kai, kyllähän toi Kandretti ennen pitkään tulee tuonne pääsemään, koska heillä on hyväksytty tämä moottorisopimus. Se asia on aivan niin, kuin niin suuri perseen näyttö, että jos ne hyväksyy se moottori, mutta ei sitten talli. Mutta se, että se ei tuo lisää arvoa, niin no. on ihan paskapuhetta. Ja siksi mä oon vihanen tässä sarjasta. Se oli oikein niin kuin painava tota, puheenvuoro ja täysin samoin linjoilla. Ja kans niinku, mikä ärsyttää eniten, eniten tuossa hommassa on just se, että niinku, perustelut on niin huonot. jos ne olisi silleen, että ei haluta, että jenkkejä otetaan tähän mukaan näin isosti. Okei, asia on selvä. Ja toikin oh. pointti, sori, että mä kesken taas, mutta ätyykö sä haluaa olla iso jenkeissä, niin miksi, niin, miksi ei pitäisi ne että on jenkiä? Niin. Ja sitten siellä on joku haassi, joka nyt on ihan kärpäisen paska niin kuin jenkeissä, niin tunnettavuudet versus niin kuin Cadillac, joka on monissa, niin kuin on Nascarissa ja on iso autovalmistaja sille, mitä hittoa. On niin onko se moniklämki, onko se pankki vai onko sekin joku kryptokolikko? En mä muista, se on joku rahoitusvirma olisiko joku tämmöinen raha. <laughs> Monigram, niin tietysti kai se on raha, joku raha. Oikeasti. <laughs> kumminkin <tiedät> <laughs> Joo, ei, siis se on tommoinen <laughs> niinku paikallinen äh, Paypalin paikallinen mobiilepein tapane systeemi Mutta just se, että niinku, sit siellä on jotain niinku, nikotiinipussi veloon, tuon tota, McLaren iso sponsori, ja sitten Mission Winnow oli pitkää Ferrarilla, kunnes nyt se, vi se vihdoin otettiin pois, ainakin niinku logoina, mutta he vissi silti Malboroni tukee Ferraria siellä taustoissa, niin tuolla on niin semmoisia epämääräisiä firmoja ja muita mukana, ja sanon ihan, ihan niin suoraan, että et Haas ei tuo mitään lisäarvoa tälle sarjalle. Ei mitään. Ainakaan Versus kädilläkin. Niin, ja siis et, et ainoa asia, mikä Haas siis oli, oli se heidän tallipäällikkö. Heidän tallipäällikkö oli kuskejaan suositumpi. Ja hän sai potkut sen takia, koska hän sanoi, että me ei tulla pärjäämään, me tarvitaan lisää rahaa. Okei, lähde sitten. Ainoa markki, niin markkinointihomma siellä. Että et sama kuin... Niin kuin tämä nyt menee vähän överiksi, mutta silleen, että Hamilton on jo sanonut, että auto on ihan paska, ja sitten Wolf on silleen, että tuossa on ovi lähde vetää. Onhan niistä noitakin käynyt joskus, kyllä mä Mutta siellä on ollut sitten vähän enemmän, enemmänkin niinku Kyllä, ja on, mulla on Steinerinkin kohta, niin mulla on myös siihen hyvä pointti taas. Mutta mut just tämä, että et, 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 ehkä härskeen just niinku esimerkki tästä on just tuo Red Bullin touhu, että he ovat niinku avoimesti sanoneet, että just joo, et, et, koska he haluavat pitää tämän niin kuin, tämmöisenä kliininä tämän itse niin kuin, emotalli Red Bulli, että siellä on heidän niin kuin, iso Red Bull logo ja sitten on nämä Raufit, ja mikä heillä on niin kuin konsernissa on, on mehuvalmistajia ja tämmöisiä, jotka he niin kuin huolii siihen niin kuin, heidän arvokkaan brändin vierelle, mutta sitten tämä äh, niin Tororossa Alfa tarjoaa sellainen oksennus, mihin ne voi oksentaa kaikki muut, ja sitten vaan kassakille se klik, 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 niin on vähän silleen, että se, just, en mä tiedä, onko tästä järkevää puhua mitään, me ollaan aika hyvin tästä puhuttu, mitä niinku F1 haluaa olla, että haluatko se olla tuommoinen, vai haluatko se olla oikeasti niinku se, mistä sitä on rakastettu jo 50-luvulta asti, niin. en mä tiedä. Jotenkin ja pistää se, vaan niin vihaksi. Tuossa paljon puhuttaisiin siitä, että nyt puhutaan niin FIAista ja Formula 1, mitä Liberty Media on tässä lähtenyt kehittämään, että paljon on ollut sellaista puhetta, että he on haistanut, että Formula on niinku piikannut. 2, 22 kaudet oli niinku ja sitten se 20 mestaruustaiston ansiosta, niin kuin, ne oli niin kuin, että Formula 1 oli niin maailman huipulla silloin. Ja et, et siellä on niin kuin alettu laskemaan, että et me ei enää päästä siihen asemaan. Että et tämä laji on tästä näin, se vaan menee alaspäin niin kuin seuraavat vaikka 10 vuotta, kunnes sitten taas keksitään jotain vähän uutta. Niin. Uutta niin kun silloin, kun toi Liberty aloitti ton heidän uudelle brändäyksen tuohon lajiin, niin sen takia esimerkiksi noita ratoja on otettu sille missä tahansa justiinsa niin Saudi-Arabioista ja muista, jotka niin tunkevat sitä rahaa sinne niin kymmeniä miljoonia. Ja, ja nyt Madrid on sen uutena. takia, vielä. Niin, ja Madrid on yksi tuommoinen. Ja sit sen takia noita tosi paljon ratoja on lukittu kymmenen vuoden soppareihin. Et siellä on niin varmaan puolet kalenterista on silleen, että heillä on vuoteen 2030 tai 2035 asti jopa niitä soppareita. Että vaikka niinku, laji olisi 10 vuoden päästä ihan sika huono, niin silti mennään sinne saudi arabia ajaa. Et vaikka mm. niinku, sanotaan, että katsojamäärä puolittuisi, niin silti, silti, siellä mennään, koska se on sovittu, laitettu nimi paperiin. Niin... Tässä ehkä on myös semmoista, että nyt niinku, yritetään sille nopeasti rahastaa. Ja tässä niinku, Tästä me ollaan varmaan samaa mieltä, että koska yritetään nopeasti ottaa rahat pois ennen kuin tämä menee pieleen, niin se on se syy, miksi tämä on menossa pieleen. Että ei. tässä ei ole mitään semmoista jatkuvuutta ja oikeasti mietitään, että miltä formulat kuulostaisi vaikka, että meillä olisi kymmenen autovalmistajaa mukana. Jokainen talli olisi ei. tehdastalli. Jokaisella olisi oma moottori. Toki mä ymmärrän sen, että teen rallituotantoja duunnikseni, niin mitä me ollaan siellä puhuttu... Niin kulisseissa aika paljon, niin ehkä niin kuin ralli, to, mä ehkä silleen vähän eri mieltä, olisi tois hienoa, mutta just silleen, että kun rallissahan on hirveä niin tiimikato täällä niin VRC-luokassa tai ralli 1-luokassa, niin, niin, sinne just äh, ollaan vähän haikalla tämmöistä formulamaista mallia, että sinne voisi tulla tämmöistä niin kuin, just tallit, jotka ostaa sitten niin vaikka moottoreita tai niin jotain yksiköitä ja, ja jot, jotain niin, jotain dataa ja tekniikkaa niin joltain muilta talleilta, että sinne saataisiin enemmän talleja. Mutta ää, sit, niin se, se, voisi toimia, enkä mä nyt silleen sano, mutta ihan hyvä, että, että on Red Bulleja ja, ja, näin, mutta siis just se, että, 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 että mä en ymmärrä sitä, että miksi, että, että pelätään niin semmoisia surkeita talleja, koska mitä väliä silloin? F1 on 107 prosentin sääntö. Jos ne on niin ne ei pääse kisaamaan tätä Hei. joskus silloin, kun oli, oli H, HRT ja näin, niin sitähän jouduttiin käyttämäänkin. Niin mitä siinä pelätään? Miksi nekin on tarinoita, että, ne on, että siellä on ihan surkivustalle bronki, silloin kun se, jos katsotte se dokkari, mikä on Dis, Disney Plus, niin heilläkin oli niinku just jos ne niinku, hyvä, että ne pääsivät sinne varikolle silloin ekaa kisaa, koska niillä oli kaikki hirveät talousongelmat ja jengi lomautettu, ja, ja heillä ei ollut mitään he ei voinut edes maalata niiden autoja, koska niillä ei ollut fyrkkaa siihen tyyliin. Niin on silleen, että tommosia tarinoita, mä ymmärrän, että toi on sinne juttu, mutta tommosia, että toi, toi on niinku se, että tehdäänkö tota niinku tarinoiden kautta tota sarjaa, vai tehdäänkö sitä niinku tommosen yleisen haipin ja tommosen, että se influenssen pyöri, koska sekin on alkanut mua ärsyttää, että mun mielestä se itse kisa, mitä Maxikin on puhunut, että se itse kisa on niin kuin ihan sivuseikkaa, niin kuin Las Vegasin GP, niin, niin Joo. siellä influencerit tai Miami, niin mun mielestä sitä rummutetaan sitä, enemmän sitä niin kuin oheishommaa versus itse kisa. se itse musta tuntuu, että niin kuin, vaikka Las Vegasin GP oli todella hyvä, niin, niin se vaan niin kuin ajettiin siinä, sitten taas näytetään sitä upeaa, että tätä F1 näin, että ajetaan roll Rollmarilla, Rolls Royceilla ajetaan jonnekin hienolle palkintokrokkeelle, kun ennen se oli siinä vaan näin, ja sitten mentiin siinä kusiseen. Oli niin meemmin se koko. Ennen mentiin semmoisen normi liput tuli, ei ollut mitään tee näyttöä ja sitten mentiin siihen kusiseen lehdistötilaisuushuoneeseen, jossa sitten siellä puhuttiin, ja sielläkin tuli niinku ihan huikeet storeja, joskus oli sumi heitti häkkisen naamalle vedet, ja joskus jengi siellä pierassi jotain, ja, ja sitten Aloiso joskus oli ihan siellä mä muistan että tämän, silloin oli Nürburgringin kisa 2007, puhutaan siitäkin sitten, kun tehdään se Kimi <tietysti> <tietysti> katsaus, niin sielläkin, niin kun siinä lopussa niin Massa ja Alonso törmäsi, niin, niin sitten kun Massa puhui, niin Alonso siellä ryki ja teki kaikkea näin, ja kun se spitutti niin paljon se Massa, niin se Alonso niin kuin tehdään kaikkea tyhmää sen aikana, kun Massa puhui. Niin tuommoisia, tiedätkö, jos, jos aina näkyy välillä niin että niin et, et, tuokaa takaisin ne vanha lehdistötilaisuus ja näin on, vähän silleen, just, että f on tullut tämmöinen, niin kuin sanoit, se on populaarikulttuurissa tämmöisessä, niin, kuin, niin siitä on tullut ilmiö, mitä halutaan seurata, ja se on kuulia katsoa f mutta se, että mikä sen sitten varjopuoli on, niin on todella ärsyttävä juttu, ja mun mielestä se ei ole oikein, mitä tuosta sarjasta tapahtuu. Just se, että huippurheilu on huippu että tänne ei tarvitse olla mikään uuden Netflix-sarjan uusi jakso on niin se kisaviikonloppu. Just tämä, ei toi on ihan loistava. Ja sitten siellä tapahtuu niin kuin, hirveästi draamaa ja muuta, ja sitten se kisa on vaan niinku yksi osa sitä. Kun päinvastoin se koko idea on siinä, että niinku viikon ja sitten se kisaviikonlopun ajan koko aika vaan mietitään, että mitä tapahtuu sunnuntaina. Sitten sunnuntaina on niinku se Yh. paras Yh. juttu koko laista. lajista. Et se ekat, ek, tai niinku vikat 10-15 minuuttia ennen kuin ne autot lähtee, niin siinä on niin kuin joka ikinen, että mitä tahansa voi tapahtua. Kaikki on silloin ihan varpailla. Ja siis lähtö formuloissa on, niin kuin, se on koko lain paras juttu. Se lähtö. Se ensimmäinen, ensimmäinen mutka ajaminen. Koska niin, että mit, mitä tahansa siinä voi käydä. Ja sitä ei painoteta niinku nykyään, tuntuu, että yhtään. Että se, että jotkut niin keksitään jotain, että Norissa Science tappelee jossain kulisseissa, ei mua kiinnosta. Mua kiinnostaa nähdä, että jos ne radalla, niin, ärsyttää ihan sikana. Anna mennä vielä. An, anna kyllä anteeksi, otetaan loppukannetekseen, anna mä kyllä anteeksi nämä, mitä säkin oot sanonut, että ei ehkä on niin kuin se, mikä on paras mahdollinen, että tykkää näin. Niin mä annan ehkä sen anteeksi kyllä, että kun nyt vähän niin kuin monessa urheilusarjassa niin editään, koska ää, ihan nopeasti tämmöinen yleinen kysymys, että ylipäätään urheilun niin kuin kiinnostavuus, että että seuraavaksi jengi niinku urheiluun, niin se, että kyllä mä ymmärrän, että jokaisen lajin, jokaisen sarjan niin pitää uudistua. Ja mä ymmärrän, että tämmöiset sprinttikisat niin on niin ihan hyväkin tapa uudistua, mutta just se, että, että siinäkin se ahneus, että on noita sessioita ihan sikana, että, et, et, on just niin sprinttiaikaa jo ja näin, niin ei, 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 ei tiedä, se jaksa. Jos jos paikan päälle olisi Hollannissa, vetäisi putkeen kaljaa ja katsoisi formulaa, niin totta kai se on jees, mutta sitten silleen kun on normi ei, elämä ja näin, niin ei vaan kerkeä, niin mitä itsellä on. Niin se, sekä haluaisi seuraa, mutta sitten ei niin kuin aikaa edes siihen, niin sekin on vähän ärsyttävä juttu, mutta katsotaan mihin tämä lähtee ja silti avoin mieli, en mä ole ikinä lopettaisi f seuraamista, se on juurtunut niin itteen syvälle, mutta että se Tämä, mitä niin indi tuolla läksessä niin kuin kettuili, että, no, meillä on talleja täällä ja meillä jokainen kuljettaja voi, voi ajaa voittoon ja, ja tota näin, niin ehkä indikaari pitäisi ottaa riski alkaa siirtyä tänne Euroopan markkinoille, niin katsotaan minkälainen meihemmin siitä tulisi, mutta sitten kumminkin niin. Se on niin semmoinen, siis se olisi tosi hieno nähdä, esimerkiksi heillä tulisi vaikka rinnakkaissarja Eurooppaan, mutta kun se on niin jenkkipainotteinen, kaikki on niin kuin siihen malliin rakennettu, niin ei se, ei sitä saisi sais, niin kaupallisesti tuotua sellaisenaan Eurooppaa valitettavasti. Mutta tota, niin oli äsken tosi hyvä pointti, minkä mä just unohdin tähän aiheeseen liittyen, mutta perhana. <coughs> no, se jää nyt... Näin se välillä. se jää nyt seuraavaan kertaan sitten, mutta siis yleisesti nyt tämä tuleva kaus pohjustaa sitä niin kuskien tallien ja muiden puolesta vielä sitten ennen noita talvitestejä, ja odotetaan silloin kaikki nuo meidän villit, veikkaukset ja ennustukset kaudelle. Ja tänä vuonna me voitaisiin varmaan ottaa myös semmoinen, että vaikka erillinen lyhyt semmoinen jakso tai kohta, että molemmat heittää veikkaukset siitä, että missä järjestyksessä kuski äh, tulee tuohon mestaruuteen ja sitten talli. Se olisi ihan hauskaa. Kenellä osuu useampi oikein? Viime, viime vuonna meni niin, niin hyvin. <hä> No podium-veikkaukset oli aika vaikeat kanssa. Siis meidän villiveikkaukset kyllä oli vähän, meni penki alle. Mutta ne meni, mä oon tyytyväinen niihin, niihin loppukauden villiin veikkauksiin. Ne taisi mennä yhtä Niin sulla osui kaikki ja mulla ei ole sanonut mikään. Ai, joo. Sulla osui kaikki kolme. Mutta joo, semmoista. Joo. Mutta otetaan vielä tuo Steineri tuohon loppuun. Niin, niin kuin se vähän pohjustitkin. Siihen, että et, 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 se ihan nopeasti tunti alkaa tulla täyteen. Niin, Kyllä. Niin, Mutta se just, että et, et Aika, aika shokki, shokki päätöstä tai silleen olin yllättynyt tälleen. Tässäkin mä voisin sanoa, että tämmöisenä perusformulaseuraajana mä olin vähän yllättynyt, mutta omana itsenä niin, en ehkä niin yllättynyt, mutta mä voin perustaa sen kohta. Mut mitkä sun niin fiilikset tästä? On? Öö, no, sanotaan näin, että tallin puolesta se oli niin kuin, tehtävä mutta se olisi pitänyt tehdä aikoja sitten, ja se, kenet he valitsisivat siihen hänen tilalle, että he valitsee, että talli ei saa kehitettyä tarpeeksi hyvä auto, ja kehitystyö on huonointa koko sarjassa, koska sitä ei periaatteessa ole. Niin sitten odotetaan tekninen johtaja tallipäälliköksi. Niin <laughs> <laughs> mitä se, muka, mitä se niin muuttaa siinä, että se kaveri, joka on ne autot, niin kuin nyt se nostaa vaan yksi palli ylemmäs, niin eihän niinku, häh? Et se mitä tuolla olisi pitänyt tehdä tossa vaiheessa, niin ottaa joku ulkopuolelta. Että siellä on niinku kolme isoa nimeä esimerkiksi ulkona, ulkona tästä lähtenyt viime aikoina, niin toi tota, Otmar on siellä, sitten esim. Binotto, asuu vielä Italiassa, siellä on niinku Haassi Tallio siellä, ja sitten kans toi tota, Sirille, tai jopa Jost esimerkiksi, siinä on neljäkin nimeä, et, et mikä, kuka vaan näistä, niin vaikka yhdeksi vuodeksi ottaa sinne. Että tulisi vähän niin kuin kertoa, että näin tämä niin oikeasti hoidetaan. Sirilihan tuolla tuota rallihommissa, niin, niin tuota, sehän ei varmaan ehkä irtoisi. Hänellä on hyvä meininki tuolla rallissa hyndailla tallipäällikkönä, mutta joo. Niin, Tietäkin, siitä oli huhuja, se... että hän tulisi Alpinelle esim. tälle vuodelle, mutta niin kuin, kyllähän varmasti irtautuisi sieltä, jos tulisi paikka, mutta, mutta kuitenkin. No just sä veit itse sanat suusta, niin oli nyt tyhmä veto antaa sulle puheenvuoro, kun mun pajatson, mutta just toi, että, että ja, mä oon vähän miettinyt sitä, että onko hän kasvanut vähän liikaa, on, onko hän, onko kumminkin niiden potkujen takan tietysti nämä varmasti jotain erimielisyyksiä on ollut, mutta just se, että onko hän kasvanut vähän liian tämmöiseksi, onko hän niin kuin liian tämmöinen rokkitähti, että se on ollut ehkä Haasin tämmöinen huomio Haasista ja tämmöinen yleinen on vienyt, vähän siihen ihan mahdoton sanoen niin e, eihän tässä voi niin tietää spekulaatiot, onko se vaikuttanut hänen työntekoon esimerkiksi, mutta heitä ihan tämmöisen niin ilmoille. Että onko se ollut jotenkin vähän silleen, että musta tuntuu, että hän on liian tämmöinen, liian epäolennaisuuksiin on nyt niin hänen kohdalla nämä asiat mennyt, että hän on semmoinen rockistarahomma näin. Ja hänelle itselleen voi olla ihan jees, vetää vähän happea, mutta jos mieti sitä, että ehkä ehkä tämmöinen uusi veto, koska eihän, sitähän mä en ole ihan varma sanoa näissä podeissa, mutta, just se, että onhan hän on tuo talli huonosti suorittanut, että kyllähän siinä kohtaa tallipäällikkö pitää lähteä, jos ei tuloksia tule. Niin nyt sitten Jean Haas teki tämän kova päätöksen, että ottaa Komatsu sinne. Hän on kumminkin ollut alusta asti, muistaakseni alusta asti vähän, on ollut siinä Steinerin rinnalla, ja tietysti omissa hommissaan on ollut vähän tämmöinen niin toinen johtaja siellä aina, niin tietysti sanoit hyvän pointin, että eikö hänkin pitäisi lähteä, kun on tullut alisuoritus, mutta ehkä häneen niin luotetaan, että hänen johtajuutta vielä niin kuin halutaan katsoa ja näin, että minkälaista se on sitten tallipäällikkönä. Et, äh, saa nähdä. Mm. Silti oletan, että haas tulee olemaan ihan tuolla, jo ellei jopa huonoimpia, niin ellei jopa huonoin talli tällä kaudella, mutta saa nähdä. Ja jännä nähdään, mitä tämä, kun päästään vähän tuntemaan, minkälainen persona enemmän, niin kuin hän paras on tämmöinen tämä komatsu, mutta ja minkälainen tyyppi on, koska sehän on ihan eri, se, sit kun sä oot se tallipäällikkö, niin on eri, että sä se, joka puhuu koko ajan medialle, setvii kaikki eri mielisyykset ja oot siellä se pomo, niin olisi kyllä isot saappaat, mutta ehkä hän on ruodittu näiden vuosien varrella siihen jo pitää. Niin ja ehkä sillä hän on varmaan niin kuin halunnut myös siihen rooliin, koska otti sen, en... Niin kuin aika helposti. Ja, ja just sen verran haluan vielä vähän korjata, että siis en ollut sitä mieltä, että hänenkin olisi pitänyt lähtee pihalle, mutta olin sitä mieltä, että tässä vaiheessa, mitä hän se on 7-8 vuotta haas ollut tuolla mukana, Yl. niin tässä kohtaa te tarvitsette jonkun ulkopuolelle, että tulee kertoa teille, että näin se tehdään. Et ihan sama, että vaikka se budjetti on huono ja näin, niin sitten <laughs> se on niinku kahta paskaa, kun hieroi kahdeksan vuotta yhteen, niin niistä ei kultaa tuu, että sinne tarvitsee mm. jotain muuta materiaalia laittaa väliin. Niin jotenkin sille, se, se, mikä on niinku tossa kanssa tosi jännä siis, että Simon Resta lähti kanssa, hän oli niinku myös suunnitellut siellä autoja, mä etsin nyt muista tarkalleen, että et kuitenkin strategia vai miten, mutta näin, et, et Simon Resta oli lainolla Ferravilta ollut siellä useamman kauden, ja hän lähti samaa aikaa kuin Steiner. Ja vissiin se on nyt vähän epäselvää, että saiko molemmat potkut vai ei, vai mitä siinä kävi. Ja e siis kuulemma niin kun tarkennuksena, että minkä takia tässä kävi näin, niin Steiner oli jouluna, joulukuun aikana, niin kysynyt, että hän haluaa osakkuuden tuosta tallista. Ja just nimenomaan sen niin kun paisuneen ja ison henkilöbrändisen takia se oli niin kun, se pyyntö oli oikeutettu, mutta samaan aikaan, kun tallin nimi on Haas ja omistaja on Gene Haas, niin että et hänellä oli niinku tekemätön paikka, että et jos hän olisi ottanut osakkuuden siitä, niin sit se olisi ollut niinku Steiner f 1 tiim melkeinpä enemmän. Että ainoastaan, että se Haas olisi pysynyt vaan siinä nimessä ja Gene ei olisi enää ehkä ollut se niinku de facto pomo siellä ylhäällä, niin tuossa oli niinku pakko, pakko päästä, päästä niinku hänet lähtemään sen takia. Ja Simon Resto niin kun lähti tai pakotettiin lähtemään sen takia, että siellä ei, hän niin kuin sanoi, että rahaa pitää laittaa enemmän, että tämä budjetti, me ei voi tällä sellä budjettilla ikinä olla kilpailukykyinen ja ovi kävi sen jälkeen. Sanottiin asiat liian suoraan. Se on tos, tosiaan kyllä arvostan niin kuin suora selkisyyttä ja näin, ja niin se vähän on, että jos, tai niin se on, koska toi kilpailu on, niin siitäkin voitaisiin puhua teemme, että ja lammet tästä budjettikatosta, se nyt vai ei. Et, et, vähän ehkä pienellä otannalla, niin mä voisin jopa sanoa, että ei se vielä ainakaan näyttänyt toimivan, mutta just ihan sanasta sanaa, että, että tietysti jos Jean Haas olisi halunnut ottaa vähän etäisyyttä siitä, että pyörittäisiin kumminkin tiimiin, mutta ei olisi sitten kumminkin tämmöisessä operatiivisessa niin kuin tallin kokojohossa niin tai tämmöisessä siellä ihan ylimpänä pamppuna, niin Steiner olisi tietenkin voinut olla siihen hyvä vaihtoehto, että ei ei olisi Steiner ollut enää niinkään tallipäällikkö, mutta kumminkin tämmöinen niin isompi pomo siellä, mutta joo, tietysti me, on me. oikeassa, että tuo tuommoisen äh, henkilöbrändin avulla, niin tuommoinen ei ole yhtään, yhtään tota, huono pyytää niin ihan omista juttu tosta, mutta äh, sekin, että no, teetkö sä ihan hirveät rahoja, sille, sit, niin sekin olisi mielenkiintoista olisi nähdä, mutta joo. Äh, joo on tosiaan Iisilöiden puolelta ja on aikoinaan ollut Renolla ja, ja tota, on ollut Nelson Pike juniori, Roma ja Vitali Petrovin kanssa tehnyt töitä siellä ja, ja tota, näin, että on ollut Petrovin ja kisainsinööri ja näin, että on ainakin omaa, tota, omaa kovan historian aloittanut 2003 vuonna barrilla, niin tota, reikasinsinöörinä on, on siinä on parikymmentä vuotta just ollut Formula 1. Joo, niin siellä on niin kuin joka rooli vedetty oikeastaan. Kyllä. Sä sanoit tuosta budjettikatosta, odotetaan nyt ihan vikana vielä siitä siitä kiinni, niin just se, että meillä on niinku 130 vai 40 miljoonaa tänä vuonna, se on aina niin niinku, pikkusen nousee. Siitä laitettiin vielä li vähän lisää rahaa kiinni tuon koronan ja sodan takia, että tallitte ei ole ihan kusessa, kun kaikki maksaa paljon enemmän. Niin et, <laughs> jos haassi just ja just heidän vuosibudjetti on 100 miljoonaa, he ei pääse niinku edes lähelle sitä käppiä, mikä on siellä 130-140 paikkeilla, ja sitten Ferrari pistää tuosta noin 100 milliä vuodessa yhden kuskin palkkaa. Koita siinä sitten kilpailla. Et, et ei sillä ole niinku mitään merkitystä sillä budjetti oikeasti. Et kun se raha, et, niin kuin tehdään se jossain muualla. Tai kulutetaan jossain muualla kuin siinä, että niitä muttereita ja autoja kehitetään. Tietenkin tämä tuulitun, just, just, siitä oli jossain puhetta myös, et toki, et onks se toki, että Siinä siinä nämä tallit joutuu tehty vähän kiperiä päätöksiä, että käytät sitä rahaa siellä tuulitunnelissa tai sitä siellä tuulitunneliaikaan, panostat vain enemmän niin kuin osia niin kuin niiden tekemiseen ja, ja tota kehittämiseen. Et, et se, toki on kyllä se vähän tuo, mutta ei ainakaan vielä nähty se, että mitä sillä haettiin ehkä, että nämä pienemmät tallit voisi vois pärjätä tai voisi olla tota, kilpailukykyisiä isoja vastaan. Niin, niin tota, sitä kyllä ei ole vielä nähty. Toki katsotaan sitten, kun tulee uusi formula tai uudet säännöt, niin sittenhän näitä niin isompia moveja täällä voimasuhteessa nähdään, mutta en, o, ensi vuonna en odota, että ainakaan haas tulee olemaan pisteellä kovin monesti, mutta ehkä. Niin, mä sanoin silloin joskus, silloin kun tota, Magnussen tuli takaisin, niin kumminkin he sitten otti hyvällä ferrari moottorilla pisteitä, mutta jännä nä. Niin, mutta joo, että et siis, katsotaan tallit tarkemmin läpi, mutta taas on niin ku... Ei, ei, ei niin kuin odota edes näkee heitä äh, kuvissa ja lähetyksissä muuten kuin, että jos siellä jompikumpi ajaa seinään, niin se on ainoa, mitä väittäisin näin. Onko vielä jotain yleisiä vikojuttuja, mitä odotat tältä kaudelta äh, f 2 Ihan jostain niin kuin, ei, ei formulaisin, vaikka, vaikka moottorikurheilun liittyä jotain, mitä haluat tähän loppuun heittää. No, just se, no ehkä just tuo Formula 2 ja ehkä nyt ihan nopeasti siitä. Mä just mietin, Juteltiin itse toisen Brennan kanssa, että kun mä heitin tämän vestin ilmoille, niin Vesti tuskin ajaa Formula 2, niin missäkö hän nyt ajaa sitten kaudella? Onko DTM, onko superformula, En ehkä usko, että lähtee. Mutta, et, hän on saan nähdä, varakuljettaja missä... Mersulle. Joo, mutta kyllä se varmaan jossain sarjassa. No, niin, no ei välttämättä ajaa. mutta mietin vaan, että. Ei, saa... No Joo, totta. Niin mähän nostin, molemmat nostin Schumacheria tonne tota, Mersun kuljettajaksi, mutta siis eihän se tule tapahtumaan, koska hän on siellä Alpinessa VEC-tallissa aloittaa nyt keväällä. No joo, mutta ne pystyy, ne, se on aivan sata varmaa, että ne, ne tehneessä, on tehnyt sellaisen diilin, että jos f paikka tulee, niistä pääsee irtautumaan. On aivan supersata varmaa, että näin on. Ei tietenkään voi sanoa, mutta uskon, mutta se on jo, hyvä tekosyy, ne... että minkä takia he ei ottaisi sitä. Et joo, että mulla olisi muuten niin. otettu, mutta kun se, se teki tuossa opparia tuonne niin. Alpinelle, että niin, menee nää, ja... niin, niin nää just nämä kun vekkii, niin se on vähän semmoista, niin kun... on siellä ne, kuljet, ne kuljettajat, on, on, on se osa kuljettajista siellä, joka kiertää kokonaan, mutta nämä vähän mä veikkaan, että en ole itse asiassa katsonut tuota, ohjelmaa, että miten aina ajaa, mutta ajaako koko kauden, mutta uskon, että niistä pääsee irtautumaan. Mutta just se, että se vesti, ajaaks hän, esimerkiksi vekis tulevan kauden tai jotain, vai onko se just, just, ihan pelkästään niin Niin, sitten olisi pitänyt paremmat pohjustukset katsoa siihen ja muuta. Ja niin, heitetään nyt vielä tähän näin, että Tuukko Tapone Formula Regionalissa on ajanut todella hyvin nyt tässä talvella. Itse on aika huonosti päässyt seurailemaan ja ehtinyt seurailemaan niitä hänen kisojaan, mutta ne tosiaan näkee ilmaiseksi YouTubesta. Formula Regional, onko se Middle East vai mikä se sarja on tänä no, vuonna? Se sehän hän ei ole se ehkä. Se, ne no joo, tietysti talvella etää siellä. sehän sitten kun, sit, kun tullaan tuonne Euroopan Martinelle, niin vetään, siellä on sitten ihan niinku parhaimmista parhaat niinku sitten. Mä en tiedä, mä en niin, kyllä. Kattunut, että ketä, Et ketä Taso nousee siellä siellä joka, on. joka, joka niinku eri, joka kerta, kun mennään steppi ylöspäin. Ja se on nyt jännä nähdä, että mikä vuosi oli, kun hän nousee F3, niin saataisiin sitten lisää suomalaisväriä tuonne ylöspäin. Se on tosi jees. Joo, se on kyllä ihan nopeasti tähän mielenkiintoista. Toivottavasti ehtii f ennen kuin bot Bottas lähtee. Aika tiukkaa tekee. Valitettavasti niin voi olla kyllä kohta edessä. Et... ei lähetä niin. nyt, mutta... Että... 26 27, jos tulisi, niin sekin voi olla liian, liian kauan, että siinä vuosi kaksi odotellaan niin ilman suomalaisia grillillä. Mutta erittäin paljon tsemppiä hänelle ja kyllä niin näillä, näillä on todella innoissaan niin tulevaa kautta, ja nyt lähdetään kyllä mielenkiinnolla katsoa sitä, että miten nämä kuskit, jotka on ekaa kertaa toistensa, tai on niin talleista niin moni, että mitä tässä oikein tapahtuu. Ja kyllä mä väitän, että radalla niin tullaan näkemään lähempää taistelua tuon tota Red Bullin kanssa, tästä tulee, tästä tulee todella hyvä kausi. Oliko se siinä? Se oli siinä, ei mitään. Hei, kiitoksia katsomisesta ja nähdään seuraava jakso parissa. Moi vaan. moi. Moi.